No niin, täällä me ollaan luokkaretkellä. Me menemme nytten tonne Åbosvenska teatteriin, meikkiin ja hiuksiin. Katsokaa nyt, he kaipaavat meikkiä ja hiusten laittoa. Kyllä. Ja meillä on tänään mainoskuvaukset. Siinä on meidän Leopold. Täällä Iida askartelee vielä vaatteisiin koristeita, jotka tulevat Samulle. Hei hei. Ja siellä meillä on Maxwell Hermanni. Noin. Ja täällä meillä on hienossa 1900-luvun asussaan Laura Virtanen. Oi. Nike on silloin lanseerattu. On. Kyllä. 1903 itse asiassa tarkkoillaan. Täällä on taas Lauri. Ja täällä on myös Jasmin. Meikkailee siinä. Ja täällä Petriina laittaa Santulle luomia. Ehkä peilin kautta näemme paremmin. Siihen. Kuulosti hirveän syrjältä. Eli saavuimme Ruissaloon ja nyt täällä vielä fiksataan vaatteita. Tulimme tämmösen kauniin talon pihalle. Kenkien vaihto, lenkkarit pois ja porkerinnat tilalle. Minä nyt noin kova kourainen ollut. En tiedä kans. Joo. Asetellaan vaatteet sopivaksi ja korut kohdalle. Kaikki oli alas. Näin on. Samu tietää. Ottaako se heidän oikeasti? Hyvältä näyttää. Mia. Molemmat musta. Sellaisia kuin mä kuvittelinkin. Ja loput. Sen sijaan. Kiitos. Te näytätte itseltänne niin. Ne on kaikki roolit, mitä ne näyttää. Se on jännä. En tiedä mikä siinä on. Joo. Asetellaan sua sitten. Minkä kanssa oot mennyt naimisiin? Käytti noita hääpäivää. Hääyönä. Sitten. Katso silmät. Mikähän noita käytetään? Se tuli kaikki video. Kausivinkit. Mitkä tulee vain. Näin. Ja sitten. Ai siinä oli Jassu. Ei yllärin. Olet siinä siis nyt nyt polvet koukkuu. Koskettele itseäsi. Toinen käsi tissille ja toinen sinne häpyy. Joo, Samu, ne syttyy siihen nyt. Tuohon reidelle. Noin. Ja sit saadaan vähän sun päätä tänne päin, ääneen päin. Muurain, lentomuurain. Kouraa sen rintaa tuolla. Ota kunnolla, noin, hyvä. Niin paljon kun mahtuu, niin tänget siihen kouraa sitä tissiä. No, kiimasin joku hirvi. Eiks tiiä? Ihan käski. On kyllä. Tää on just hetki ennen kuin sä saat tykin. Saat vielä ihan. Ja Samu, noin. Joo. Pieni ulos, Samu. Näin minä tuleva hoitelen tuolla. Ihana, kun silloin ne suojalasit, niin ei se vittu mehut naamalle. Sitten käännä pikkasen sen Jassun päin päätä. Ei noin paljon.
Vähän tän, noin. Sitten päätä pikkasen alaviistoa. Joo. Noin, hyvä. Ja sitten. Jassu Kaurasu. Kunnon kuristu. Hyvä. Vähän tuolta auki. Hei nyt. Käytti vaan. Anna nyt. Joo. Nyt se tuliko sieltä? Hyvän näköinen nuo kakkuja. Nyt korjaamme hieman Lauran hihaa. Hyvä, reipas. Ja Saksa Lauri vähän sitä naamaa tänne päin. Ja sä voit ihan nostaa päätä ylöspäin. Ja sit se pervo virnistys siihen. Sä voit jopa kattoo vähän silleen niinku vaikka tähän suuntaan. Nyt se näyttää vähän, että sä kattoisit Lauraa, mut no niin, koitetaan. Siellä meillä on. Siellä on vakoilija.